Vittu, me mennyt tää johto poikki tästä, tästä laturista, niin pitää ruveta tuota korjailemaan sitä vähän. Laitetaan toi polvi tosta vähän lämpiään pikkuhiljaa, niin saadaan jotain tehtyä. Ilman kinausta ei oikein, ei vitti ruveta olla millään helvetin apikoliittimillä ruveta liittelemään niitä. Se olisi vittumaisesti mennyt tuosta päästä vittu poikki, sitä pystyy enää jatkaamaan, piti ostaa uusi sulakepesä tuohon noin. Kyllä se tästä pikkuhiljaa. Tuossa on vedetty ennenkin kutistesukalla. Olisikohan tuota kutistesukkaa halkastua sen verran. Tai ei sinne kannata kahta liitosta vetää. Vetää ihan tosta poikki. Sehän oli 2-ampeerinen sulake. Ja mä ostin 7,5-ampeerisiä. No. Voihan tuon vanhan lyödä sinne takaisin. No niin, helvetin ohkasta johto. Voi vittu. Pitäis ihan oikeesti joskus ostaa ne apikopihirit, saatana. Mullakin ne on ollut. Ja kuinka monet mutta ne on paikassa nimeltä hukko. Mitäs vitulla? Voi persereikä, niin se joutuu tännekin vetää. Mä löydän tän teipin tähän. Sen takia, että tänne vesi pääsisi niin helposti. Hilvettiin. Ei tuohon mitään jatkokappaletta, sehän voi vetää suoraan tonne. Tuossa on tuota ylimääräistä johtoa niin saakelisti. Joo, otetaan ristipää tosta. On kolmikin varmaan voi jättää. Mä toin kyllä pois tosta päältä, niin tässä nyt kestää hetki, hetkonen vielä. Hetkonen kestää kieltämättä. Joutuu vetämään paksu tuon kutistesuko tämän pitemmältä matkalta. Se ei varmaan sopivan paksusta. Katsotaan mitä se sanoo, kun mä vedän tuosta tuon. Tämä on siinä ja siinä tätä menee tää. Menee se siihen sen verran, että mitä tarviikin mennä. Sitten kuoritaan tästä tää. Vittu kun ei tiedä, jatkaisiko sitä yhdellä johdolla. En mä ainakaan tosta rupesta. Mä vedän täältä tän plussajohdon pois, kun mä laitan kokonaan uuden johdon siihen. Ei tarvitse tehdä kahta noita apikoliitosta siihen. Tai noita tinaussysteemiä. Vittu, kun pitikin mennä poikki.
paskempi juttu. Nyt ruvetaan etsiä johtoa, tarkastaa toi video siksi aikaa.